passengers, high-speed train number 785, Allegro, from St. Petersburg to Helsinki, departing at 15:30, is now over your control. Train is now on track. 2. Ja perusmeininki, junathan on lisätty 3 junavuoroa per päivä. No, tuut niin takus nogele. Ei mikään kummoja ihmismäärä. Sama et stoini logon. Davai. Eteenpäin. Tämä helpotisti porukkaa. Tässä ollaan tosiaankin Suomi-asemalla ja Allegro. Ja vaikka tämä juna on loppuun myyty vissiin tai suunnilleen ja junavuoroa vissiin 3 nykyään, niin ei tässä mitään ihmeellistä ole. Hyvä palvelu. Venäläinen RGD-tyyppi oli rauhallinen, ei tässä mikään meini niin kuin sen kummosempaa ole kyseessä. Normaali palvelu, normaali, mikä se on, boarding, eli siis mennään vaan. Päästettiin ajoissa, ihmiset on rauhallisia, Allegro kulkee ja hyvä näin, ja kaksisuuntaisesti kulkee. Tietenkin toiseen suuntaan nyt on huomattavasti enemmän porukkaa kuin menomatkalla Helsingistä Pietariin. Mä oon Egon Rush, mä kuvaan Pietariin, Venäjää. Moni kysyy, että mitä voi mennä Pietariin. No ihan normaalisti hankit viisumin ja tuut Pietariin. Ja jos taas on ulkopuolinen painostus liian kova, että ei uskalla tulla, niin se on sun oma asia. Jos taas kulttuurin perään ja muuten vaan omin silmin haluat nähdä niin kuin meininkei, niin tuu ihmeessä tänne. Se on helppoa viisumilla, ei mitään sen kummasempaa. Kovin moni huutelee sieltä, että nyt pitää pois sieltä ja näin. Mä liikun mahdollisuuksien mukaan tänne. Mä kuvaan todellista elämää ja mun videoista se näkee, että millaista meininki täällä on. Mutta ei muuta kuin God bless ja nähdään seuraavissa jaksoissa. Tässä Allegro kulkee nyt seuraavaksi kohti Helsinkiä, mutta toivottavasti pian takaisin Pietariin. Mm-hmm.